balettiharrastushan alkoi ensimmäisellä luistelun kesäleirillä 2014. Ja siinä tuli ne ensikosketukset ja sen verran vahvat, että piti päästä heti sitten tietysti syksyllä niin jatkamaan. Ja se paikka löytyi sitten Savonlinnan musiikki- ja tanssiopistosta. Se kiehtovuus liittyy tietyllä tavalla semmoiseen siihen baletin liikkeeseen, että sieltä löytyy haastavia liikesarjoja, puhtaita liikesarjoja, hyvinkin vaikeita ja tämmöisiä staattista voimaa kysyviä kuvioita ja niin edelleen. Se näyttää hirveän helpolta katsottuna, mutta menepä sitten sinne tangolle, niin tiedät puolen tunnin päästä, että mikä laji se on. Xena löytyi marraskuussa ja Xenahan on 20 vuotta sitten ollut hitti Taisteluprinsessa, joka koki kovia siellä omissa kuvioissaan. Minna-Maariakin on kokenut aika kovia tässä matkan varrella. Ei kaikki ole ollut niin helppoa kuin jossain Strömsössä. Ja jotenkin se hahmo, joka siellä Xenan taustalla on, niin minun ei tarvi näytellä Xenaa, kun minä olen Xena. Jäälle menee ja on se hyvä päivä, niin onhan se hyvin vapauttava kaiken kaikkiaan. Eli siellä oot irti kaikesta arjesta, olet vaan sinä ja se jää ja se yhteisyys, mikä sen jään kanssa on.